Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa tätä videota ja laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä kannattaa käydä tsekkaamassa verkko-osoite testoriginal.com. Sieltä löytyy muita meikäläisen videoita, podcasteja sekä treeniohjelmia, valmennuksia, kehorakennuskouluja, kaikkeen treenaamiseen liittyvää, joten description boxissa on linkki testoriginal.comiin. Nähdään podcastin parissa. Äänijutut, yeah. Puhu, sanos jotain. No niin, tässä Jesse Pynnönen. No niin, kuuluu hyvin. Yes. Mahtavaa. All right. Original cast, jakson numero ja muista. Tänään meillä on erittäin hieno vieras. Mä veikkaan, että sä oot Suomen kuuluisin kilpasyöjä ja sekä voimamies. Tervetuloa. Mulla on monta erilaista kysymystä aihekategoriaa. Katsotaan, kuinka paljon me riittää aikaa kysellä. Ja sä oot tosi mielenkiintoinen hahmo siinä mielessä, että sä teet tosi monta erilaista asiaa. Että sä et ole vaan yhdessä jutussa, vaan sä teet kilpasyömistä, sä teet voimamiesjuttuja. Sä oot sosiaalisessa mediassa todella onnistunut henkilö. Näissä kaikissa kolmessa kategoriassa mä haluaisin päästä vähän kyselemään sulta ja ihmisiä varmasti myöskin kiinnostaa. Mutta aloitetaan ihan ensimmäisestä se pää ja paras aihe. Itse kilpasyöminen. Mistä tämä kaikki lähti? Olitko aina lapsena niin kuin hirveä kova syömään, tai oliko teillä lapsesta asti jotain koulussa, ruokalassa tai kilpailuja aina? Olitko sellainen tyyppi, joka söi siellä hirveän pitkään aina tai isoja annoksia, vai mistä tämä niin kuin sai alkunsa kokonaan? Kuka helvetti saa ideaksi alkaa syömään kilpaa nimittäin? No niin, kyllä. No en tiedä, tavallaan, että mä oon ollut aina tosi kilpailuhenkinen ihminen ja tykännyt kilpailla. No yläasteelta mä muistan, mä söin, oliko se 50 jotain vai 70 jotain niin kuin nukettia kouluruokalassa. Jotain sellaista, mutta sekin liittyy enemmän vaan siihen kilpailuun kavereiden kesken. Mä uskon, että se voisi olla ihan hyvin itsellä kilpakudon jotain ompelua tai jotain muut vastaavaa. Ihan niin kuin postimerkkien keräämistä, mistä mä voisin kilpailla. Mutta sitten tosiaan 2016... niin Suomessa järjestettiin tällainen takokilpailu, mistä sitten voitti matkat Jenkkeihin. Ja se oikeastaan mulla herätti sen mielenkiinnon, että vaikuttaa tavallaan suht helpolta ja ehkä mä oon niin kuin hyvä syömään. Ja kukaan muu Suomessa siihen aikoihin ei mitenkään valmistautunut mihinkään kilpasyömiseen tai tiennyt, että siihen voi edes valmistautua, mutta sitten kyllä mä niin kuin itse ajattelin, että no, mitä tahansa ikinä tekeekin, niin kaikki ei pysty niin kuin valmistautumaan, ja kyllä ihmiskeho on siitä niin mielenkiintoinen niin kuin kapistus, että se oikeasti sopeutuu kaikkeen, että adaptoituu, mihin sä nyt te haluat. Kyllähän sä voit sun korvia venyttää, kaulaa venyttää, ihan ihmeen juttuja tehdä, jos sä haluat, ja ihmiskeho adaptoituu, niin mahalaukkuu pystyy venyttämään. Ja sitten tavallaan voitin Suomessa ne kisat, 2017 menin Jenkkeihin kilpailemaan, sain ihan 100 nolla selkääni, vaikka mä olin Suomessa ihan kingi.
niin sitten meni niin kuin jenkkeihin, meni oikeasti, missä jengi on syönyt 10 vuotta kilpaa, niin siellä niin kuin silleen, tajus vasta, että hei, tätä niin kuin porukka tekee ihan tosissaan. Ja mä sanon, niin kuin, että mennään jossain vaiheessa varmaan kysyt heinaamisesta, mutta mä niin kuin koen, että kilpasyömiseen, että heinaaminen, jos sä haluat olla ihan siellä niin kuin ihan kärjessä, niin se on ihan sekopäistä ja tosi niin kuin vaativaa hommaa henkisesti ja fyysisesti. Niin sä puhut nyt treenaamisesta, niin kuin syömistreenaamisesta, on tietysti se salitreenaaminen, sun muu, kulutus sun muu, päästä siihenkin. Miten sä sit valmistaudut? Miten tätä treenataan? Mä tiedän ainoastaan sen, niin kuin sen vesitankkauksen. Mä oon joskus tehnyt jonkin syömähaasteeseen, että juoda hirveän määrä vettä, se hetkellisesti venyttää. Ja mä huomasin siinä kyllä nopeasti jo efektejä. Mä tein sitä 2 päivää. Mä huomasin hirveästi, että mun niin nälkätilat kasvoi näin. Mut kerro vähän tästä, kun mä juttelin sunkin kanssa tuossa, kun mä kutsun sut tähän lähetykseen, niin sä sanot, että sä oot valmistautumassa kisoihin. Niin kuin, mitä näihin valmistaudutaan sitten? Kerro vaikka niin, sun päivä, että se on varmaan onko se niinku koko päiväinen asia, mitä se alkaa aamussa se niinku tavallaan se treenaaminen, vai onko sulla vaan joku tietty asia, minkä sun täytyy suorittaa joka päivä? No, siis nyt mä oon siis valmistautumassa vaan vahvin hommiin, mutta silloin niinku, no 2019, kun viimeksi pääsi niinku jenkeiskin saamaan, koska on ollut koronaa ja kaikkea, mikä on niinku ihan sulkenut kaikki niinku kansainväliset syömiskilpailut alas, niin esimerkiksi silloin, niin kyllähän mä ympäri vuoden tein just tällaisia niin kuin vesitankkauksia, mitä en suosittele kenellekään, voit pahimmillaan kuolla. Niin että silloin join noin 5 minuutissa mahdollisimman nopeasti, mahdollisimman niin kuin, paljon vettä. Mutta sitten sanotaanko tälleen, kun rupesi hakemaan sitä piikkikuntoa 3 kuukautta ennen kisaa, niin sitten sitä tehtiin niin kuin 2 kertaa päivässä, että toinen saattoi olla täällä, tai tyypillisesti tein, että toinen oli sellainen, että juodaan 3 minuuttia niin paljon kuin menee. Siinäkin ajassa mä pystyin juomaan silloin joku 7 litraa vettä. Mitä vittua? Mä ajattelin, että se olisi 2-3 litraa saisi niin kuin 5 litraa. Mä oon juonut parhaimmillaan 37 sekuntia 5 litraa vettä. Ja sitten ihan niin kuin, sitten on ihan mun IG:ssäkin taitaa se video löytyä. Ja sitten mä oon juonut 10 minuutissa, vähän reilu 10 minuutissa, niin 12 litraa vettä, siis ilman, että mitään oksennan tai mitään siinä välissä. Eli sit sä käytännössä, sä meet joka päivä molemmissa treeneissä, sä meet oikein niin kun ihan äärirajoille pusket silleen, että sä melkein oksennat käytännössä 10 minuuttia. Mutta totta kai sä et halua niin kun oksentaa sitä. Ikinä sitten joutunut, onko sinusta syntynyt mitään komplikaatioita, oletko ikinä joutunut sairaalassa käymään? Tai ei. Tai siis silleen, että no ihmiset sanoo, että sun vatsalaukku räjähtää. Mä voin sanoa, että kenelläkään ei ole, jos sulla ei ole mitään siis sairautta, niin kenelläkään ei ole niin kovaa päätä, että kyllä se niin kuin tulee oksennuksena ulos ennen kuin sun mikään niin kuin vatsalaukku räjähtää. Että ei se ihan niin, kuin niin toimi, että kuitenkin maailmassa on aika paljon kilpasyöjiä, jotka niin kuin puskee sitä tosi pitkälle, niin ei niillä ole vatsalaukut räjähdellyt. Mutta käytännössä että sitä niin kun tehdään 2 kertaa päivässä. Siis totta kai, jos sä nyt juot 12 litraa vettä esimerkiksi, tai mun tapauksessa, jos mä juon yli 5 litraa vettä kerralla, niin kyllä sieltä niin kun sun ei tarvii yrittää oksentaa, niin sä vähän yskäset, niin joo, se vesi tulee helvettiin. Eli sä et halua mitään vesimyrkytystä siitä, mutta sitten eihän se on vain vettä, mitä sä siinä niin kuin oksennat, että, ja kaikki niin kuin tällaiset mahahapot sun muut on kyllä niin laimentuneet, ettei ne niin kuin mitään vaurioita tee esimerkiksi sun huokatorveen. Näin niin kuin mä itse ajattelisin, että jos sulla on 12 litraa vettä vaikka mahalaukussa, niin ei ne sitten mahalaukuhapot tee. Kyllä. Miten sitten koet sä olevas lahjakas sään kilpasyömiseen? Sähän on hemmetin isokokoinen ihminen. Paljon sä oot pitkä? 195. Niin, ja sä oot ainakin iso kokoinen, mutta koet sä olevas lahjakas kilpasyöjäksi? No, varmasti on siis jonkun verran, että varmasti se koko vaikuttaa, mutta maailmassa on tosi paljon taas pienkokoisiakin myös niin kuin kilpasyöjiä. Ja, ehkä kuitenkin siinä on, kun on niin pieni laji kuitenkin lopulta, niin sä pystyt sillä vähän niin kuin kovalla työllä, niin kuin näin pienessä lajissa vielä tosi paljon vaikuttaa siihen, että varmasti on niin kuin mua lahjakkaampia
henkilö. Että kyllä mä oon aina ollut kova syömään, mutta en mä sitten tiedä, että johtuuko se aika paljon siitä, että mä oon ollut tosi liikunnallinen ja kaikkea tällaista, että mä oon ihan skidistä saakka kuitenkin syönyt paljon. Joo. Mikä on sitten semmoinen, niin kuin, onko siellä jotain asteikkoja kilpasyömisessä, niin jos, että jos kun sanotaan pieni laji, niin onko siellä jotain niin kuin rankingia tai semmoisia, niin kuin, että championshipeja tai niin kuin pro-tasoja, tai onko se niin kuin semmoista asteikkoa, kategoriaa, leveliä jotenkin, missä ne voidaan luokitella ne kilpailijat? No on, ja itse asiassa tuohon edelliseen palatakseni, että koinko mä, että mä olin tosi lahjakas, niin mä oon siis yrittänyt joskus ennen kuin näitä kilpasyömishommia niin juoda 1,5 litraa vettä, ja mä oon oksentanut sen jälkeen, että ei se ollut mikään sellainen, että mä oon niin kuin välittömästi pystynyt ihan älyttömästi vetämään, vaan mä oon siltä 1,5 litrasta sitten pikkuhiljaa kasvatin sinne 12 litraa. Mutta sitten tuohon niin kuin ranking-systeemeihin, niin kyllä niin kuin, maailmassa on tällainen kuin Major League of Eating, jolla on omat rankingit, mutta kuten kaikessa urheilussa, niin jopa kilpasyömisessä on liitto. Säätö ja tällaista. Eli sitten mäkään olen siinä Major League of Eatingissä kilpailu sen takia, että se sopimus on sellainen, että sä teet 3 vuoden sopimuksen, sä et saa kilpailla missään muualla. Oh. Ja Pohjois-Amerikan tyypeillä varsinkin se on sellainen, että ne ei saa tehdä mitään niin kuin tällaisia esiintymisiä, muita töitä kilpasyömisen niin kuin, kilpasyömiseen liittyen, vaan Major League of Eating haluaa kaikesta palasen itselleen, niin sitten maailmassa on myös niin kuin tällaisia vapaita kilpasyöjiä, joita sitten kutsutaan ja lennätetään niin kuin näihin huippukilpailuihin, ja mä oon ollut niin kuin yksi niistä, ja mä oon kilpailu Takeru Kobayashi, joka on tällä japanilainen syöjä, joka mullisti kilpasyömisen, oli kilpasyömisen niin kuin pioneeri, niin että mä oon syönyt ja Molly Shileria, muuta vastaavaa, niin kuin vastaavia vastaan, just nyt tettiin heidät, jotka on niin kuin ihan rank 1. Okay. Niin kuin puhutaan rank 1 syöjistä. Ja mä en kuitenkaan sitten, mä en heille paljon hävinnyt, että kyllä mä niin kuin sanoin se, että 2019, niin mä olin varmaan niin kuin top 10, maksimissaan niin kuin top 15 syöjä maailmassa, mutta sanoisin, että siinä niin kuin top 10 nurkilla. Kova. Kerro vähän näissä kilpailuissa, mitä sitten siellä yleensä syödään? Millaisia, onko se kategorioita, nopeus, määrä? Osaatko näistä vähän kertoa? No tyypillisesti on 8-12 minuuttia, mutta sen, mitä syödään, niin sen määrää tavallaan sponsorit, koska yleensä ne liittyy tietenkin johonkin ravintolaan tai sitten on joku tapahtuma, mihin halutaan syömään jotain paikallista ruokaa, muuta vastaavaa, ja ne olisi kuitenkin ihan ok, että kilpasyömistä tuollaisista isommista niin voittaa 5-20 000 dollaria voittaa, että jos nyt tulee kehorakennukseen ja voimailun maailmasta, niin kyllä mä enemmän olen voittanut rahaa ja silleen niin kuin saanut ihan kilpailuista kuin sitten ikinä mistään voimailuun liittyvästä, että kyllä mä niin kuin ihan usein tuhansia euroa jopa on kilpasyömisestä ihan kilpailuista saanut. Ja sitten tietenkin kaikki lennot ja hotellit ja tällaiset, niin kuin Losi 3 kertaa on lentänyt ja siellä ollut, niin se on aika iso juttu, jos tulee voimailuja rakennuksen maailmasta. On. Okei, okay. Sä teet myöskin kaiken näköisiä syömähaasteita sosiaalisen mediaan, ja se on osa sitä, se syöminen, että se ei pelkästään, että sä käyt kilpailussa, vaan sä teet, että syömähaasteita, ja jopa sun YouTubessa lukee, että viikoittain teet jonkun syömävideon. Niin kuin eli Tämä ei ehkä pidä paikkaansa. Niin, mä mietin kanssa, että se on aika rohkeasti kirjoitettu joskus, mutta kyllä aika hyvää tahtia on tullut niitä sun videoita sinne kuitenkin. Anyhow, mikä on ollut sun pahin syömäjuttu, ja mikä on ollut semmoinen paras tai ikimuistoisen niin kuin paras, hienoin saavutus, sun mielestä niin kuin semmoinen, että tosta mä oon kaikista eniten ylpeä, mä vittu tein tohon ei niin kuin muut pysty. Ja mikä on se paras, mistä oot ylpeä, ja mikä on semmoinen, että never again, ei mistään hinnasta enää? No kyllä se on niin kuin, pahin oli ehdottomasti, kun mä söin 50 tunnin aikana 50 000 kilokaloria. Mulla oli niin kuin, porukka auttaa siellä kuvaa, 3 tyyppiä oli auttamassa niin kuin kuvaamisessa, kaikessa siirtymisessä, ihan kaikessa. Ja siis se oli niin kuin,
mä en olisi ikinä pystynyt siihen yksin, varsinkin niin kuin sillä laadulla sen tekemään. Et säkin oot noit niin kuin ruokahaasteita tavallaan päivän ajan tehnyt, mm-hmm. niin kelaa, jos sun pitäisi syödä vielä seuraavan päivänä ja sitä seuraavan päivänä. Eikö se, niin. mä saan keskeyttää, niin mitä mä nyt oon kokenut syömäytystä, niin se on pahin, kun sanotaan, että kun sitä aikaa on mennyt, se alkaa oikeasti mennä nesteeksi. Kun seuraava päivä mä oon ihan nesteinen pallo. Se on ihan mahdotonta saada ruokaa seuraava päivä. Se on vaan niin kuin, luot vaan vettä ja liikut ja paastot käytännössä, niin sä saat sen niin kuin, turvotuksen pois. Et se blokkaa jo hirveän paljon. Et sen verran mä tiedän, mutta se, jos se kestää 2-3 päivää, niin joo, hyi helvetti. Mutta joo, jatka vaan, sori. Niin. No mä oon luvannut, että jos joskus... Riippuu tietenkin, mihin tahtiin itse videoit, niin varmaan jossain vaiheessa 200 000 tilaajaa syömispuolelle voi tulla niin kuin täyteen, että silloin mä teen 100 000 kilokaloria 100 tuntia. Että sen mä kyllä olen luvannut, että mä sen teen. Ja mä haluan kyllä sen tavallaan tehdä. Ehkä mä oon pikkuhiljaa unohtanut sen, että miten karseet se oikeasti oli. Että siitä rupeaa olla joku varmaan 5 vuotta kohta. Mutta sitten ehkä sellainen niin kuin kovimpia juttuja, mitä mä oon tehnyt, niin on se siellä Losissa mä söin sellaisen... niin kuin kahdelle ihmiselle tarkoitetun haasteen, se oli 5,4 kiloa about jäätölöä, eli puhutaan jostain 9 litrasta jäätölöä. Ja sitä oli käynyt kuitenkin yrittää syödä yksin, tällainen kuin Erik the Electric. Paljon siinä on, onko siinä aikaa paljonko? 30 minuuttia. Okei. Okay. Ja useampia kilpasyöjiä oli niin kuin käynyt testaa, että ne söisi sen yksin, mutta kukaan ei ollut onnistunut siinä. Ja mä oon edelleen niin kuin veikkaan, että on ainut, joka sen on yksinään syönyt. Ja se oli vielä sellainen, niin kuin se tarjoilija, niin se selkeästi teki vielä mulle niin kuin sellaisen, tai se oli sillä mentaliteetillä, että vittu, mä teen tästä sulle niin ison, että sä et varmasti niin kuin yksinään tule syömään. Että se oli niin kuin normaalia isompi oikeasti vielä, mitä ne normaalisti tarjoilee. Ja mulle jäi joku parikymmentä sekuntia siinä niin kuin aikaa, että mä sain sen onnistua. Ja no tämänkin mä oon monta kertaa kertonut just, että se on niin kuin sellaisen yli 5 kilon jäätelön jälkeen, niin ei uskoiskaan, miten nopeasti sellainen tulee läpi. Että oikeasti joku tunti, kun mä olin hotellihuoneella, niin kuin ripulin vaan sellaista niin kuin kylmää jäätelöä, että silleen, että se kelaa, että se paskana, se tulee niin nopeasti läpi, että se on edelleen kylmää. Joo, mulla on siis yhden kerran, mä joskus olin dietillä ollut pitkän aikaa, ja sit mä sain semmoisen tankkauspäivän, ja mulla oli niin nopea aineenvaihdunta, tai mä söin pastaa ihan hirveän määrän, niin mä vannoin, kun mä menin tunnin päästä paskalle, niin se haisi edelleen pastalle se mun uloste, että se vaan valahti läpi. Mut, oliko tuossa pahin sitten se jälkiolot siellä vessassa, vai eikö tuossa niinku se brain freeze, eikö sun niinku hampais siis alat tuntuu, eikö siihen tule kaikkea muutakin, tuleeko sun kylmä, kun sulla on 9 litraa jäätelö, niin sä varmaan jäädyt siinä koko ajan, sä yrität, mikä, oliko se niinku tämmöisiä olotiloja kanssa koko ajan läsnä? No joo, siis nimenomaan, että siinä oli koko ajan tollaisia olotiloja, ja siinä oli vielä sellainen juttu, että sun piti juoda siihen päälle joko, niin kun, tai sä sait käyttää 2 niin kun pientä lasillista vettä, että joko sulla oli 2 lämmintä lasillista vettä tai sitten yksi sellainen pieni jääkylmälasillinen, niin mulla oli mulla siinä ne 2 lämmintä lasillista vettä, jotka vähän sitä lämmitti, mutta ei se, niin kuin, ei se kamalasti siihen helpottanut. Siinä oli niin kuin 30 minuuttia kyllä ihan niin kuin tosi kylmä, plus sitten oli se ihan volyymiltaan sellainen määrä safkaa, että se oli aika paha. Niin tosiaan oli volyymiltaan paha, että vaikka nyt te, kun ajattelet, että siinä oli 9 litraa sit jäätelöä, niin kyllä joku 12 litraa vettä on silti tavallaan helpompi juoda, koska kyllähän se, että mitä kiinteämpää se on, kun siinäkin oli siis kaikkea niin kuin suklaapalasia, keksipalasia, kaikkea muut vastaavaa. Niin. Se ei ole mitään sellaista pehmeät vaniljajätskiä, mitä vaan vetää, niin. Siis paksuu. Joo. Niin. Sitä mä niin kuin, sen mä koen sellaiseksi, että sitä ei pysty hirveän moni ihminen maailmassa toistamaan. Okei. Okay. Entä sitten, sä varmaan tiedät L.A. Beast-hahmon. Joo. Ootko sä itse tehnyt mitään tämmöisiä niin kuin idioottimaisia syömähaasteita, kun tää kaveri niin kuin juo tabaskoa gallonan ja syö kaktuksia ja mitä mut sekopäissä. Siis, niin kuin, ja sit sä aina sanoo, että mind over matter. Niin kuin, et, niin, ootko sä tehnyt jotain tämän kaltaisia niin kuin idioottihaasteita, sanotaanko näitä, niin kuin, tossa ei mitään järkeä, ei tuo tarkoitettu syötäväksi tyylillä. Itse asiassa tuohon liittyy tällä YouTubettaja, eli kun Shunais, en tiedä, tekeekö edelleen, tiedän, joo. Tosi siniset silmät, joo. Tekee sellaista idioottikontenttia, niin siitä tulee just mieleen, kun se sanoi, että
mind over matter, I not have a mind, so it doesn't matter. Niin tota, no mä oon itse asiassa tehnyt, no kyllähän noi kaikki on jossain määrin niin kuin idioottimaisia tavallaan, ettei niissä hirveästi järkeä, mutta mun mielestä yksi netti hienoimpia videoita on LA Beastin, kun se yrittää juoda sen gallonan tapaskoa. Se joi, eikö se, niin kuin... joiko se sen kokonaan? Melkein. Mä en, mun mielestä ei saanut sitä kokonaan juotua. Mut se hirveä, kun se oksentaa sitä pois. Siis hyi helvetti, joo. Se on varmaan ihan kauhean, koska se varmaan niinku kirvelee kans. Joo, mutta sen, Suomeen oli, on vaan niinku tosi vaikea oli saada sitä niinku tapaskopulloa, koska mä olisin halunnut saada sen. Sehän on ihan tosi komeen näköinen. Niin sitten tämän niinku kunniaksi mä oon tehnyt sellaisen, että mä yritin juoda 3,8 litraa Texas Peteen. Aa. Niin... Se nyt päättyi aika lailla samalla tavalla kuin LA Beastillä, mutta mä laitoin siihen sen LA Beastin tunnarin, mikä sillä aina kanssa pyörii siellä. Ja silleen, mutta en mä niitä muita ole tehnyt, mutta mun mielestä se on vaan jotenkin niin absurdi se sen video, että mä haluaisin yrittää toistaa sitä. Joo, mä oon kanssa sanonut, että jonain päivänä mä aion syödä kaktukseen kanssa. Niin kanssa. Hurja juttu, no kyllä. Onko sulla tulevaisuudessa nyt haasteita tai kilpailuja tulossa syömiseen liittyen, tavoitteita? No ei, no edelleen, siis mä haluaisin päästä taas jenkkeihin kisaamaan, ollut vaikka niin kuin, tosi hiljasta sen suhteen, mutta tällä hetkellä on noin vahvia hommat ja voimailuhommat, että tavallaan mulla on tässä ehkä sellainen pari vuotta, mitä mä haluaisin keskittyä kunnolla tuohon voimailuun. Ja ellei ne nyt on joskus talvella, ne kilpasyömiset, niin tosi vaikea on yhdistää sitä, että mä niinku treenaan oikeasti 3 kuukautta 2 kertaa päivässä, että mä pääsen siihen ihan piikkikuntoon kilpasyömistä varten ja sitten että tekisi kaikkea voimalohommia ja muuta tässä samalla. Et, niin kuin noitkin, niin kuin, kuinka haasteita varmasti tee jatkossakin, koska ne on sellaista kuvia ja viihdettä itselleni, niihin mun ei tarvi vetää itseäni niin överikuntoon, että jos mä jonkun viikon valmistaudun, niin mä pystyn kyllä tekemään niin kuin edelleen aika kovia ruokahaasteita. Joo. Ja sit nyt on hauska tehdä, että kyllä toi niin kuin, kuitenkin, no kaikki voimailukin, niin kaikki mulla on sellaista, että mä nautin siitä, mä tykkään sitä tehdä, ja mä en halua tehdä siitä sellaista, että tää tuntuu niin kuin pakkopullalta. Joo. Sä teit myös siinä kädenvääntöhommieksi, niin? Joo, niitäkin olen kanssa tehnyt. Että mikä on sun sellainen niin päälaji, mitä sä eniten niin kuin, tykkää kehittää? Vahva mieshomma tehottomasti. Et se kyllä määrittelee, että justiinsa tämä kesä, niin kuin tavallaan vahva mieskisakausi, kun alkaa, niin sit mä tosi vähän teen mitään muuta. Joo, joo. Mites toi sosiaalinen media? Sä oot tosi... mun mielestä onnistunut, niin kuin YouTubet ja ihmiset tietää, kuka sä oot, niin miten se lähti sulla rakentumaan koko Suomea? Milloin sä olet kuvaamaan videoita ja miten se, niin kuin, oliko sulla tavoite ikinä kasvaa näin suureksi ja tunnetuksi? Osaatko sä kertoa tässä sun somen nousutarinasta vähän sen? No joo, siis mä oon ruvennut tekemään 2016 niin kuin noita ruokavideoita ja ihan... Ensimmäiset mulla taisi olla toi, mä söin 2,1 kiloa nutellaa, ja se oli sellainen, että mä olin Henrin kanssa ABC:llä, ja mä sanoin Henkalle, että mä pystyn syömään 5 purkkia nutellaa, ja se oli, että no et helvetissä pysty, ja sitten mä otin 6 kappaletta niitä nutellapurkkeja, ja halusin vaan laittaa puhelimeen joku etukamera, tiedätkö, kuvaamaan, että kunhan on nyt joku todistusaineisto, ja vetäisin ne 6 purkkia nutellaa, ja oli kyllä ihan karsee olo sen jälkeen, ja sitten... Jossain lehdessä tuli vastaan, että Suomen ennätys juustohampurilaisten syömisessä on 22 kappaletta. Ja sitten Henkalle taas sanoi, että no kyllä mä pystyn tuohon. Ja sitten lähdettiin Henkan kanssa Mäkkiin. Että ne on ollut niinku tollaisia. Sitten mä oon ihan, sekin oli jollain etukameralla vaan kuvattu ihan huvikseen ja huvikseen laitettu YouTubeen. Ja sitten rupesi tulemaan noita kilpasyömistapahtumia. Ja mä rupesin niinku kiinnostua siitä. Ja sitten mä oikeastaan tein noita ruokahaasteita enemmän vähän niinku treeninä. Niin itse kilpasyömistä varten ja niitä rupesin kuvaamaan ja kyllä mä sitten tuhlasin opiskelujen ohella töissä käynnistä saadut rahat noihin, ostinkohan mä jonkun GoPron oikein ja sillä sitten rupesin kuvaamaan noita videoita ja
varmaan ensimmäisiä tällaisia isompia videoita oli joskus 2017. Tein itse asiassa PT Vatasen, se oli syönyt jotain hiilaria, oliko niin kuin kilon päivässä tai joku vastaava, vai 1,5 kiloa päivässä. Niin tein siitä haasteen, ja sekä ei ollut silloin mikään niin kuin iso niin kuin YouTubettaja tai henkilöbrändi silloin, mutta se niin kuin jonkun takia tarttui hyvin. Kun mä halusin tehdä justiinsa, oli tehnyt ihmiset niin kuin Rockista ja muista vastaavista, niin mä halusin tehdä jostain suomalaisesta vai jonkun suomalaisen niin kuin tollaisen ruokahaasteen. Ja sitten niin, rupesin tekemään niitä kerran viikossa ja siitä niin kuin nautti tosi paljon. Ja sitten kyllähän niin kuin YouTuben, somen tärkein asia on se, että sä teet sitä säännöllisesti. Ja se rupesi siinä kasvamaan. Ja toinen asia on se, että kukaan ei Suomessa ollut ikinä tehnyt sitä niin kuin määrätietoisesti YouTubeen tai silleen fiksusti, että oli se niche oli tyhjä Suomessa. Joo. Ja se ehdottomasti tosi paljon auttoi. Ja niin kuin itse ajattelen nykyisin paljon yrittämisessä ja somessa just se, että ei laajaa verkkoa, vaan syvä verkko, eli justiinsa, että mietit sen sun nisen ja sitten melkein nisen, että et ajattele koko fitnessä, vaan sitten, että voimailu justiinsa. Ja Suomessa ei ole kukaan esimerkiksi ei ollut täyttänyt voimailua silleen YouTubessa. Ja sehän nyt oli selkeä juttu itselle, että sitten rupesin tekemään voimailua ja siitä näkökulmasta niin kuin videoita myös sitten 2019. Olisi pitänyt aloittaa aikaisemmin, mua sekin oli kiinnostanut tosi pitkään. Totta kai se syömishaasteista saatu tunnettavuus auttoi sitten tämän toisen kanavan kasvattamisessa myös. Ja mä en ole ikinä ajatellut, että mä olen mitenkään luova henkilö. Mä ajattelen aika mustavalkoisesti, mutta liikaa järjellään monesti. Mutta kyllä mä niin kuin koen nykyisin mun vahvuudeksi, että mä osaan sisällyttää nyt esimerkiksi videoihin just niitä asioita, mitä mun katsojat haluaa nähdä. Että vaikka mä teen asioita lähtökohtaisesti vaan niistä asioista, mitkä mua aidosti kiinnostaa, niin kyllä mä sitten, kun mä videot editoin tai mietin, niin mä osaan miettiä siitä näkökulmasta, että kiinnostaako tämä mua nytten ainoastaan, vai kiinnostaisiko tämä oikeasti niin kuin myös katsoja tämä kohtaus tässä. Mutta tuossa mä oon kanssa sitä mieltä, että jos sua aidosti kiinnostaa joku asia, niin silloin sä teet sitä intohimolla, ja se näkyy videossa, se energia tarttuu, koska sä teet sitä hymysuin, eikä se, no niin, tehdään tyttö tämä, että siellä on se ihan erilainen flow, se näkee sen sun innon ja sen positiivisuuden, kaiken sen, niin se on tosi tärkeä, vaikka se ihmistä välttämättä niin paljon kiinnostaa, mutta saattaa tykkää katsoa sitä videoa, koska se näkee, kuinka paljon sä nautit siitä, ja se intuitio siinä kokonaisuudessa on niin kuin mahtava silloin. Joo, kyllä sitä, siis kyllä mun videoit katsoo tosi paljon ihmiset, jotka ei itse mitään voimailua edes tee, mutta ne on niin kuin mun kautta siihen jotenkin innostunut. Ja sitten jos mietitään kädenvääntöä, että kädenvääntöpätkiä katsoo vähintään aina se 20 000 ihmistä, ja Suomessa on lisenssin maksaneita kädenvääntäjiä joku 200. Okei. Okay. Se niin kuin, en tiedä minkä takia. No itse asiassa kaikki vähän mun jutut on silleen, että miksi jengi nää kiinnostaa, mutta... Ja se on välillä kans, mä tiedän tuon, koska silloin kun teet sä toistat jotain, sama asia, minkä sä oot jo tehnyt kerran vaikka videolla, niin sitten joskus sitä itse miettii, että kiinnostaako tämä ketään. Mutta sitten joskus mäkin oon itse saanut jostain mun videoista ja mun kontentista niin hyvää palautetta, että no niin kuin, hei vitsi, toi oli mahtava video, jos mä ajattelin, wow, että mä ajattelin, että toi oli ihan surkea video. Okei, no se selvästikin toimii. Joskus sitä ei vaan osaa ehkä niin hyvin peilaa sen katsojan silmästä, koska itse on se kontentin tuoja. Ja sit se on joskus hyvä kuunnella seuraaja ja joskus taas ei, koska ei sieltä aina hirveän hyviä vinkkejä välttämättä myöskään tule. Että... Kyllä. Ja sitten mä itse koen, että mähän teen tosi pitkiä videoita nykyisin pääsääntöisesti. Että jos noin mun niin kuin Jesse Pynnönen kanavan videot, ne on plus 30 minuuttia. Ja
nykyisin siinä se on vähän normaalimpaa YouTubessa, mutta ei se vielä niin kuin pari vuotta sitten ollut. Ja kyllä edelleen jengi tosi paljon miettii, että YouTubeen 10 minuutin videoita vaan. Mutta noi pitkät videot toimii, niissä on korkeat watch timeit ja sitä kautta ne menee suosituksiin. Että totta kai, että sit sun vaan pitää pystyä siitä 3 tunnin materiaalista niin leikkaamaan oikeasti mielenkiintoinen 30-40 minuuttia ja vähän osata sitä rytmittää sitä videota. Kyllä. Miten mä en edes tiedä oikein Sano vaan. Niin, mä en edes oikein ehkä itse vieläkään täysin ymmärrä, että mitä se videon rytmittäminen tarkoittaa, mutta mulla on joku päässä sellainen ajatus, että näin mä tämän videon rytmitän, että siellä tulee sitä niin kuin aaltoilua siinä videossa, ja se tuntuu, että se niin kuin jengiä pitää hyvin sisässä. Joo, se on niin kuin, kun sä sanoit, että joku ihminen katsoo sun voimailuvideot, vaikka itse kiinnostunut alkaa voimailu sekä treenaa, mutta saattaa olla niin sisällä Jesse Pynnösen henkilöbrändiä, että se vaan haluaa seuraa sua ja supporttaa ja katsoa, no mitä se Jesse tänään tuu, on nyt se nostaa noin isoja kuormia, niin kuin, ja ei kukaan meistäkään niin kilpasyöttää mitään, mutta se on vaan kiva katsoa, kun sä vittu ahmit sitä safkaa silleen, niin kuin, että herra Jesse, että se ihmiset tykkää siitä, ja se hahmo on tosi tärkeä siinä, että ne, niin kuin, ne nauttii siitä. Että... Ja kyllä se painojen kolistelu YouTubessa, se niin kuin, ihan sama, vaikka sanostaisit 1000 kiloa, se käy tosi nopeasti tylsäksi. Itse olen ajatellut näistä niin kuin nosteluvideoista, voimailuvideoista, että 20, maks 30% sitä painojen kolistelua, ja loput sitten on kaikkea niin kuin sellaista sen... Niin kuin paskajaurantaa, hauskanpitoa, sille, että sille katsojille tulee sellainen fiilis, että hei, että mä kuulun tähän porukkaan. Vähän niin kuin, että mä kuulun tähän porukkaan. Joo, toi on, nyt päästäkin hyvään aiheeseen tässä, koska esimerkiksi tämä, mä oon niin kuin Snapchat-tähti, mä oon niin kuin siellä, se on mun isoin kanava, mulla on melkein 70 000 seuraajaa siellä, se on niin kuin se mun juttu. Mä kuvaan tälleen koko ajan mun naamaa, ja sitten ihminen katsoo toisella puolella planeettaa, se katsoo tälleen, ja mä puhun kameralle, ja se mun naama näkyy luonnollisesti hänelle, hänen puhelimestaan, niin se tosi useasti alkaa niin kuin alitajuntaisesti, että se ihminen ajattelee, että se tuntee mut, ja se on siinä porukassa, ja se on siinä hetkessä mukana. Ja joskus, kun näitä ihmisiä tapaa, joku näkee mut kaupungilla, ne tulee samalla tavalla moikkaamaan, kun mä oltaisiin tunnettu lapsuudesta asti, tiedät sä. Onko sulla käynyt tämmöisiä, niin kuin, koska ne on välillä tosi koomisia ne tilanteet, kun jengit on, hei, moro, Timo, moro, mitä ei. Sitten mä silleen, että moro, ei tässä mitään. Niin kuin, kuka sä olet? Niin kuin, oh, niin joo, sori, sä et tunne mua. Niin kuin, sitten vasta havahtuu siihen tilanteeseen. Ne ajattelee, että se on niin kuin molemmat tietää toisessa, mutta onko sulla käynyt tällaisia? Millä siis semmoisia niin seuraaja kautta fanikokemuksia sulla on? Onko sulla jotain hauskoja kokemuksia, outoja? Onko sulla ollut jotain stalkereita esimerkiksi tai jotain? No ei mulla mitään kyllä stalkereita ollut tai silleen niin kuin mitään outoja, mutta ehkä edelleen kyllä on vähän niin kuin kiusallisia hetkiä, just kun joku tulee tolleen, niin kuin moro, ja niin kuin tosi tuttavallisesti sitten itse on silleen, terve. Ja sitten mä en oikein tiedä, että mitä sanoa, se toinenkaan ei oikein sano mitään, sitten siinä on vaan sellainen kiusallinen hetki. Että, sulla on raksuttaa, että mistä mä pitäisikö mun tuntea tai jostain, onko kuka tää on. Niin kuin, ja, mut sitten, no se on hyvä sitten, kun mä oon tuon Törhän Mikan kanssa, paljon senkin kanssa niin kuin liikun vaikka Joensuussa, ja siellä tulee ihmiset niin kuin juttelemaan, ja sitten Mika on aina siinä, että hei, haluatko sä Jessen kanssa jotain kuvaa, koska no mäkään en halua keneltäkään kysyä, että haluatko sä kuvaa tai jotain, vaikka moni niin kuin niistä haluaa, koska en mä halua tavallaan sellaista oletusta myöskään ihmisestä tehdä, ja sitten jos se on silleen, että en. Mä tein tolleen kerran, mä näin joskus, mikähän se tilanne, mä en muista missä se oli, mä vaan muistan sen tilanteen, 2 poikaa, ne oli tietysti 10-15 metrin päässä, ja mä näin niin kuin sivusilmällä siinä, että mä olin paikallani touhusin jotain, mä näin, että ne on siellä, ja ne on koko ajan silleen, mä huomaan sen, ne haluaisi tulla, ne ei uskalla tulla, se mä vaan otan puhelimen itse esille, laitan kameran päälle, menen niiden väliin, nappaan kuvan, ja mä kysyn, mikä teidän Instagram on, mä lähetän tätä teille. Tiedätkö, kun ne halusi tulla ottaa kuvaa, se mä vaan tuun ja otin sen kuvan kysymättä niiltä niin kuin yhteiskuvan, niin se oli, ne oli tosi iloisia sit tilanteesta, ja siitä uskalsi tietenkin puhua, ja heitettiin sinne sitten läppää myöskin, mutta
sosiaalisessa mediassa kun on esillä, niin noita tilanteita sitten toki tulee. Seuraava kysymys, ootko sä huomannut jotain, onko sun käynyt jotain, ei tarvitse tietenkään vastata tuossa ihan ollut, mutta onko sun käynyt jotain negatiivista siitä, että sä oot tavallaan tunnettu tai tietysti jonkin verran saadaan niin kuin, ikäviä viestejä, mä saan nyt joka päivä jonkin näköisen, että sä oot tyhmä, mitä ikinä nyt kirjoittaakaan mulle. Mutta tuo kirjoittaa paljon rumemmin. Mä saan varmaan joka viikko viestiä, että sun pitäisi kuolla. Ootko sä itse huomannut jotain negatiivisia asioita? Onko sulla jotain ilkivaltaa? Tai sä oot tosi tykätty kaveri kyllä, että sulle ei välttämättä ole niin paljon semmoista, niin kuin, että ihmiset haluaa sulle pahaa. Ehkä, mä oon ehkä vähän radikaalimpi ihminen siinä mielessä, mutta ootko sä havainnut jotain semmoisia niin kuin negatiivisia asioita? No ei mulla kyllä ole ollut. Että, ja just toikin, niin kuin, että jos... No, mä oon johonkin radio- vai lehteen haastateltiin ja siellä kysyttiin just tästä. Ja sitten mä sanoin, että no, kyllä mä niin kuin ymmärrän, että jos ihmiset kokee jonkun kilpasyömisen meidän niin kuin kulttuurillisessa näkökulmasta tosi oksettavana ja kaikkea, ja sitten ne haluaa sen takia, että mä kuolen. Et kyllä nyt ihmisellä on ihan oikeus se sanoa, ja mulla ei niin kuin ihan hirveästi se kiinnosta. Sitten jos mä en kestäisi netissäoloa, niin sitten mä en olisi... Niin. Netissä, että en mä nyt noihin negatiivisiin kommentteihin mitenkään tartu, paitsi sitten joihinkin huumorilla, että jos joku on käynyt panemassa mun tyttöystävää tai jotain vastaavaa, niin sitten mä saatan siihen jotain huumorin laittaa. Että. Niin ei mulla niinku oikeassa elämässä ei ole kyllä ikinä tullut mitään negatiivista. Et ehkä niinku, en mä tiedä, onko se nyt negatiivinen juttu. Mä en ole koskaan hirveästi tykännyt muutenkaan käydä missään baareissa tai juhlissa tai muut vastaavaa. Mutta ehkä se on niinku mulla alitajuntaisesti vielä enemmän niinku vähentynyt sen takia, että on julkisuudessa. Kun en mä, jos mä oon jossain juhlissa tai jossain, en mä halua puhua itsestäni siellä. Ei. Ja sitten tavallaan... liikaa myöskään mun sosiaalisesta mediasta ja kaikesta tällaisesta, koska se on kuitenkin silleen niin kuin työtä myös itselle, niin en mä sit välttämättä halua työjuttuja liikaa vaan muistella siellä tai olla niin kuin huomion keskipisteenä. Että sitten tällaista apinointia ja huomion keskipisteenä olemista tekee niin kuin työkseen tavallaan. Niin. Toi on se, minkä takia... No esimerkiksi, mä samaistun tähän, kaikki ne kerrat, kun mä oon ollut vaikka Suomessa baarissa sen jälkeen, kun mä oon ollut somessa, sillä, niin siellä on varsinkin alkoholin jälkeen, kun on ottanut vähän nestemästä rohkaisua itseensä sisään, niin se suomalainen itsensä painuminen on poistunut, niin niistä tulee rohkeampia, ne tulee puhumaan. Ja sitten se on aina se, joo, kyllä mäkin olen välikennyt, silloin kun mäkin olin nuori, mäkin veli penkistä, mä olin about saman kokoinen kuin sinä. Just alkaa aina tähän samaan, just niin kuin sä sanoit, että ei sua välttämättä kiinnostaa keskustella sun työstä, muokaan ei välttämättä kiinnosta keskustella esimerkiksi treenaamisesta jonkun kännisen ihmisen kanssa. Voidaan puhua vaikka säästä, voidaan puhua politiikasta, voidaan puhua muodista, voidaan puhua kissosta, koirista, panemisesta, mutta onko pakko just sitä yhdestä asiasta, mitä mä teen niin kuin 10-12 tuntia työkseni päivässä, sitten tulee se vapaa-aika, sitten pitäisi taas jauhaa jonkun ihmisen kanssa, joka selvästikään sitä asiasta tiedä. Tuon mä ymmärrän ja samaistun tosi paljon tohon asiaan, että se voi olla aika raskasta. Mutta entä sitten, sano vaan. Niin itsellä on hyvä juttu se, että mä asun niin pienellä paikkakunnalla. Mä asuin 10 vuotta niin kuin muualla, että sit muutin takaisin mun synnyin paikkakunnalle Heinolaa. Niin tää on niin pieni paikkakunta, että ja mä niin kuin tiedän muutenkin ihmiset täältä. Ja ettei ihmiset täällä tuu mulle juttelemaan, jos mä käyn jossain kaupassa. Tai totta kai saa, mutta mä saan elää ihan niin kuin normaalia elämää. Mulla oli tuo aika lailla sama, kun mä olin Porvoossa, että ei siellä ihmiset tullut heti, kun meni toiselle paikkakunnalle. Ja mitä pidemmällä Porvoosta meni, niin se pahempi. Mutta nyt mulla on tosi kiva, koska kukaan ei tiedä täällä, kuka mä oon. Mä saan olla ihan rauhassa, että mä oon vaan Testo Timo silloin, kun mä laitan kameran päälle. Sitten kun kamera menee pois, niin mä oon Timo. Et se on tosi kiva, että mä voin oikeasti niin kuin eristää sen hahmon ja minut itseni tavallaan kahdesta niin kuin täysin, koska no, on ollut niitä tilanteita, esimerkiksi on itsellä ollut vähän raskasta vaikka, ollut Suomessa, ollut jossain kaupassa, tiedätkö, ja laittanut jotain kaurahiutaleita, tiedätkö, sit kuulee vaan tuo tausta, että joku on, hei, tee sitä, Timo! Niin mä oon oikeasti tehnyt tälleen silleen,
No moro äijät, tiedätkö, sit se hymy päälle, yeah. Sitten ne lähtee. Että sun pitää transformoitua siihen hahmo hetkeksi aikaa. Et se oli vähän niinku raskasta tiedätkö, kun halusi ehkä olla välillä omissa rauhoissa, mutta hey, it's the price we pay for, be careful what you wish for. Sä halusit huomioon ja sä sait siellä valita siitä, että se on vähän niinku, jokaisessa työssä on aina niitä huonoja puolia, että tässä on se omansa sitten. Että. Niin en mäkään sit oikein, että jos on tavallaan tekee työkseen jotain, missä on julkisuudessa, niin ei sitten niinku liikaa, pitää oppia elämää sen kanssa sitten kuitenkin, että sit jos sitä vaan valittaa siitä, niin se ei tule siitä parane. Joo. Mutta toi on kyllä oikeasti ulkomailla oleminen on itsestäkin silleen ihan tosi rentoa, kun siellä ei kukaan tunne tai tule juttelemaan. Tai sitten jos Suomessa haluaisi johonkin, tiedätkö, kylpylälomalle tai jotain muut vastaavaa mennä, niin sitten ei siellä oikein pysty olemaan niin rennosti kuin vaikka sitten jossain ulkomailla pystyy olemaan. Mm, kyllä, kyllä. Tai varsinkin, jos sä oot tekemässä jotain todella tyhmää, tiedätkö? En mä tiedä, osaa sitä lukea rivien välissä, jokainen varmaan tietää, mikä on todella tyhmää, niin sä oot helpompi, kun tiedätkö, koko ajan pitää vaan katsoa, että no näkeekö täällä joku, tiedätkö, koska joku saattaa tunnistaa, ei mä näin testat, mä menin tonne ja se teki sitä ja tätä tuolla, että se on niin kuin, siinä on myöskin se huono puoli, mutta se on pieni hinta siitä kaikesta, mitä me tästä saadaan. Mm. Mutta kelataan vähän tulevaisuuteen. 10 vuotta, 2033 vuosi. Missä Jesse on ja mitä Jesse tekee? Tai mitä sä toivoisit, että missä Jesse olisi ja mitä se tekisi? Tosi paha sanoa kyllä, että näistä kaikista, mitä mä teen nytkin työkseni, niin mä teen näitä sen takia, että nämä mua kiinnostaa. Että toivottavasti mä pystyn silloinkin tekemään just sitä, mikä mua kiinnostaa. En mä lupaa, että mä tuun voimailua tekee somea tai kilpasyömishommia teen silloin työkseni somea. Uskoisin, että se liittyy jotenkin niin kuin fysioterapiaa, liikunta-alaa, mitä teen. Todennäköisesti vielä sisällön tuottaminen on jossain muodossa siellä kyllä niin kuin mukana. Et kyllä mä just vaikka nyt mä oon fysioterapeutti, mä oon paljon urheilufysioterapiaa myös niin kuin panostanut koulutusten puolesta ja tarkoitus on myös käydä niin kuin Jyväskylän yliopistossa maisteriksi lukemassa fysioterapiaa, että tavallaan, että lisää sitä turvaverkkoa jatkumasti ja sitä tietämystä, että ei ole pelkästään tämä some, että jos kaikki romahtaa. Että kyllä mulla on niin kuin töitä, vaikka tämä nyt some lakkaisi. Et tässä nyt niin kuin varmasti joku voi mielensä pahoittaa, mutta esimerkiksi yhdessä vaiheessa tämän niin kuin pandemia-aikana, kun Suomessa hirveästi sisällöntuottajat, eli ihmiset, jotka teki musiikkia, jotain kulttuuriin liittyvää, että haluttiin hirveästi tukia, koska oli niin kuin, ei ollut konsertteja, muut vastaavaa, niin sitten suomalaiset, jotkut huippuartistit, että heitä pitää niin kuin tukea. Mutta mä niin kuin itse ajattelen sille, että jos sille ei ole sillä hetkellä tarvetta, että tämähän on niin kuin vaan, että on tarve, me myydään viihdettä. Jos ei ole sitä, niin ei niin kuin mun mielestä valtiolla ole velvollisuus sitä sun, tai kaikki muutkin, jos sulla ei ole töitä, niin sit sä menet johonkin muualle töihin. No mä sanon mun oman puolen, mä haluan, että sä vastaat ihan rehellisesti. Mulla kävi se, että kun mä myyn treeniohjelmia ja valmennuspalveluita, niin 2 kertaa, ja ne oli aina silloin alkuvuodesta johonkin maaliskuun aikoihin, mitä oli, ja se kesti sen 2-3 kuukautta about semmoinen kuin aalto, niin oli näitä korona pelotteita ja sitten tuli ne salisulut, että salilla treenaamisessa tehtiin kirjallisesti laitonta, niin mun tulot tippui niinä kuukausina 90%. Et se oli aika raskasta sillä tavalla, että leikitään vaikka, että mä tein 10 euroa tunnissa, no nyt saat tunnista euron, niin se motivaatio sen työntekoon laskee paljon. Okei, mä tein sen sitten sillä tavalla, että mä olisin, että mä en tee tällä hinnalla töitä, että mä en yritä saada asiakkaita, jos joku tulee, niin sitten se hoituu ja näin, mutta mä menin riippukeinuun vaan basically ja sanoin Hakuna Matata, tai laskin vähän menoja, tiedät sä varmuuden vuoksi, koska ei tiedä, kuinka pitkään se tulee kestämään. Ja sitten joskus mä huomasin, että hei, nyt alkaa yhtäkkiä niin kuin ohjelmiin menemään ja valmennuksiin jengi tulee kyselemään, että nyt se alkaa niin kuin taas niin kuin elpymään se tilanne. Mä olin todella katkera, tai en todella katkera, en mä olin silleen,
Mutta kyllä mä olin vähän silleen, niin, että voi vitu valtio, ihan oikeasti, että mä oon rehellinen yrittäjä, mä maksan ihan helvetisti, mä maksan 3 kelppuummin verran niin kuin veroa Suomeen joka kuukausi, tiedätkö, niin kuin, että mä olin vähän silleen, että herra estäs, että tässäkö se kiitos on, niin kuin, että ei mitään supporttia, ei mitään, ja Sanna Marinit sanoi, että yrittäkää nyt yrittää jaksaa, tiedätkö, sä itse vetelee nyt aamupalatukia siellä maassa, niin kuin. Kyllä mä olin vähän katkera niin siitä kaikesta, tiedätkö, mutta en mä, niin kuin, en mä nyt kitissy kuitenkaan, mä vaan olin silleen, no nyt eletään vähän, ja sit, tiedätkö, kun mä olin säästänyt rahaa, olin just saanut sen 1000 euroa säästöä, tiedätkö, jes, mä voin vaikka käyttää nämä mun velkojen maksamiseen tai mihin ikinä, niin säästöt pois, puh, taas, ja sit taas kerätty säästö ja säästöt pois, tiedätkö, että se oli vähän semmoista, mutta onneksi mä olin kerännyt rahaa sinne säästöön, että mä olin sen verran fiksua, että mä selvisin omillani, mutta sinne meni kaikki rahat, tilit tyhjäksi, että se oli vähän. Niin, no kyllä mä, niin kuin, no meilläkin just siihen aikoihin laitettiin tot, niin kuin valmennuskeskus Paunaa pystyy, kun tuli noita sulkuja ja silleen. Et totta kai se oli niin kuin perseestä, mutta sitten mä itse ajattelen, lähinnä sitä, yritin tällä viestiä, että jos jossain vaiheessa ihmisiä ei kiinnosta mun kontentti, niin en mä jää siitä niin kuin sitten itkemään, vaan mä löydän jotain muita tulonlähteitä ja yritän niin kuin jatkuvasti rakentaakin mahdollisimman monipuolisesti kaikki tulonlähteet ja kouluttautuu, että saatu niin kuin turvaverkkoa. Mulla on toi itse asiassa toi sama, että tota, mä rakennan tällä hetkellä semmoista kansainvälistä hommaa, mistä mä en puhu Suomeen, koska ei se liity mitenkään Suomeen, mutta mun Suomesta tulee suurin osa tulosta, mutta puhutaan teoreettisesti ihan pahin mahdollinen painainen. Venäjällä tiputtaa pommit Suomeen, pommikapuut, ei enää mitään Suomessa, mun tulot Suomesta loppunut ja näin Suomi on poissa maailmasta. Mun täytyy olla joku turvaverkko taas, missä mä saan tavallaan, niin mä rakennan itse kanssa sellaista niin kuin, tavallaan kansainvälistä turvaverkkoa, missä mä saan sitten taas, niin kuin, tai laittelen pikkuhiljaa pesamunia sinne tänne tonne, tiedät sä, että on sitten semmoinen plan B, jos pahin mahdollinen ikinä tapahtuu, mitä toivottavasti tietystikään ei halua kenenkään tapahtuvaa. Että. Mutta toi on fiksu ja tavallaan niin kuin vastuullista toimintaa, että sä niin kuin rakennat semmoisia B-suunnitelmia sinne itsellesi kaiken varalta. Joo, ja toi niin kuin kaikki edelliset kommentit, että ne oli nyt hyvin lyhyesti sanottuna mustavalkoisesti, että totta kai mulla on muitakin ajatuksia siihen liittyen, mutta tällaisissa niin kuin podeissa nyt, että jos joku siitä nyt mielensä hirveästi pahoittaa, että jos se vihaa kulttuuria ja ajattelee, että sitä ei pitäisi millään tavalla tukea, no sitten sen saa tulkita silleen, mutta ei, sun kilpasyöminen on parasta mahdollista kulttuuria, jumala. Sä oot ihan samanlainen artisti kuin ne muutkin siellä. Että. Niin mä itse asiassa tavallaan sanon, että tämä Suomi, tai vaikka nuo kilpasyömisjutut, ne on ihan verrattavissa vaikka ravintolavideoihin sun muihin, niin kuin ruokavideoihin ja tuollaiseen perinteiseenkin mediaan, että no joo. Ikävä kyllä olen viihdeartisti tai joku muu vastaan. Mäkin olen muuten laittanut mun Instagramiin, mun someihin, mä oon kirjoittanut, mä oon koomikko. Niin sit jos joku suuttuu jostain, mä sanon, että hei, mä identifioin itteni koomikoksi, se on vitsi, mitä mä sanon, että sä vois suuttua vitseistä, tiedätkö, että mä ihmisen identifioin itteensä nykyään niin kuin delfineiksi, ja miksikä mun ihme sukupuoliksi, mä identifioin itteni vaan koomikoksi, niin että sä vois suuttua siitä, että se on vaan vitsiä, että tota, ota huumorilla tai et ota ollenkaan. Tota, Jesse, mä haluan kiittää sua sun ajasta. Mä haluan toivottaa sulle lämpimiä tsemppejä ensi kesän kisakauteen. Toivottavasti tulee poika kotiin, voitat kultaa. Ja mä odotan suuresti ja kaikista eniten niitä sun tulevia syömävideoita, koska mä itse olen joka vuosi tehnyt jonkinnäköisen syömähaasteen. Niin tota, ne on hauskoja. Olisiko sulla mulle heittää jotain syömähaastetta? Mikä olisi mulle hyvä syömähaaste? Sä sanoit sen juustohampurilaisjutun tuossa. Mä mietin tuossa yhdessä vaiheessa, mä oon tosi kova poika syömään mäkkäri juustohamppareita. Ja sä sanoit, että 22 on Suomen ennätys silloin oli vai? Joo, taisi olla. Paljon sä oot syönyt? Mä söin silloin 2017 niitä 23 justiinsa. En nyt ihan hirveästi. Tällainen pino. 2,3 kiloa taitaa olla jotain. Kyllä niitä nykyisin menisi enemmän. No sitten joku mun mielestä, jos säkin kuitenkin striimaat, niin joku Tove of Satan tai joku vasta niin kuin tulisuussetit. En mä tiedä, oletko ikinä Tove of Satania vetänyt? En. Mä oon ollut itse asiassa aina aika huono noissa tulisissa jutuissa,
Mut sitten mulla oli tota, no tää ei nyt sama asia, mutta mulla oli semmosia chilikastikkeita, missä oli myös sitä, mikä oli se tulisin chili? Varmaan Caroline Reaper. Joo, Caroline Reaper oli siitä, se, siitä tehtyä kastiketta. No olihan se perseestä, mutta ei se ollut varmaan todellakaan sama asia, kun se söi semmosen chilin, tiedätkö? Ja, että mä yllätyin, kuinka hyvin mä siedin sitä tulisuutta silloin. Mutta tota... Sehän on kuitenkin, mä itse koen, että no varmasti on ihmisissä ero, että miten tuliseksi ne asiat kokee, tai onkin, mutta sitten se on aika paljon vaan sitä niin kuin, mielen vahvuutta tavallaan, että kestävää, koska mäkään syön mitään tulisia ruokia tai muuten niin kuin arjessa, että sitten mä teen niitä haasteita. Ja, tota... Hei, kysymys ja sit... muuten, onko noissa kilpasyömisissä, niin onko niissä jotain, performers enhancing drugs tyylisiä, tai mitä on kiellettyä, tiedätkö? Onko se jotain, mitä sä et saa tehdä? Niin kun... No ei noissa, tota, niissä on siis jotain, niin kuin välillä on sääntöjä, että ruokaa ei saa hajottaa tai dipata veteen tai muut vastaavaa, mutta en mä niin kuin iteen lopulta usko, että... Pystyy mitenkään huijamaan. Niin, kyllä kuitenkin, sitten kun kanssa... Se ihan niin kuin huippuporukkaa, ne on niin, niin kuin mieleltään tavallaan vahvoja, niin hullut kuin se kuulostaakin, että ne kyllä pystyy vetämään ihan niin kuin selväpäisenä itsensä ihan sinne niin kuin täydelliseen finaaliin. Mutta sitten jos puhut jotain niin kuin tulisia haasteita, jos tekee, niistäkin on kuitenkin kilpailuja, niin sitten niin kuin Jenkeissä ihmiset vetää niin kuin pohjalle, onko tämä Pepto-Bismol ja muut tällaisia niin kuin vatsaa rauhoittavia. Ja, niin kuin jotkut vetää ihan jotain tyyli reseptilääkkeitä tai tiedän silleen, niin kuin, että... Ne kipulääkkeissä menee sen ihan tunnottomana. Niin, koska pahin on oikeasti se vatsan kramppi. Eihän se niin kuin suun polte tietyn pisteen jälkeen, niin kuin sä totut siihen tavallaan, ja sä tiedät, että sä et tähän tule kuolemaan, mutta sitten kun sun vatsa rupeaa niin kuin oikeasti supistelemaan ja kramppaamaan, ja sun niin kuin vatsaa polttaa, ja se niin kuin tuntuu, että sun sisuskalut palaa ja sulaa, niin se on niin kuin se pahin. Ei mulla ikinä ole se niin kuin vatsan suun polte ollut mitenkään niin kuin sellainen, okay, että mä en voisi päästä siitä yli. No heitä mulle joku syömähaaste tähän. Mä teen se varmaan kisadietin jälkeen. Tota... Koska mä tuun nälkäisen kisadietiltä, siis mä luulen, että mä pystyn sen syödä aika hyvin. Se aivot ei anna sitä signaalia tavallaan se kylläisyyteen niin helposti. Niin... No, mä itse niin kuin sitten jos miettii videontekoja ja noita, niin kyllä mä itse tykkään sellaisista haasteista, mitä jengi myös pystyy jotenkin samaistumaan. Että ne on joskus syönyt sitä asiaa, senhän takia joku juustohampelilainen, kaikki tällaiset menuhaasteet, sun muut vastaavat on supersuosittuja. Mutta toisaalta sitten ehkä... Niin kuin jengi voisi kiinnostaa myös joku tällainen ketju ravintola, mitä Suomessa ei ole vielä. Niin sellaiset, nyt mä puhun enemmän siitä, että mikä niin kuin jengi voisi kiinnostaa, että ei välttämättä sua. Että totta kai mä itse aina ajattelen ruokahaasteita, että tekee sen, minkä just siinä vaiheessa itseään miellyttää. Mutta, niin, mutta yksi tietenkin myös, että kuinka paljon, niin kuin tavallaan se on ruokahaaste, mutta kuinka paljon saa painoa 24 tunnin aikana lisää. Ja senhän pystyy sitten taas jatkamaan sillä clickbaitillä, että kuinka paljon paino niin putoaa 24 tunnissa. Toi on vaan niin vitun epäterveellistä. Toi on vitun... Niin on, Kun mulla on kanssa tuossa 10 kiloa paino päivässä joskus, se on sit ihan hirveä. Se on ihan vitun, se on vitun epäterveellistä munuaisille kaikille. Siis ei se normaali ihmiselle, mutta kun mä puhun kehonrakentajasta, joka on muutakin myrkyttää itseänsä paskaksi, niin ehkä mä ehkä tuossa menee ehkä terveyden puolesta mulla se raja, että mä en nyt halua niin riskeeraa noin tyhmästi terveyttä. No joo, no sitten mun mielestä mä niin kuin voisin just nähdä, että sulle sopisi tosi hyvin tuliset haasteet, kun sä oot muutenkin niin kuin, voimakas ilmeinen ja silleen, reagoit mun mielestä asioihin hyvin, niin sitten se niin kuin, jos sä vaan, sehän on paha, kun tekee tulisia haasteet, että ei pysy siinä mielentilassa, että mä oon tekee kontenttia. Että sehän on tosi tärkeää, että sä viestit sitä ihmisille, että miltä susta tuntuu kaikkea tällaista, kun sitten on tehnyt just ihmisten kanssa jonkun tulisen haasteen, että ne menee ihan tälle, että ne ei pysty mitään tekemään, että ne tuijottaa vaan lattiaa, että ne jotenkin niin kuin selviytyy siitä. Ja se ei ole hirveän viihdyttävää. No, se ei ole niin kuin viihdyttävää, mutta mä kokisin, että vaikka sä et
miellä itse, että sä olisit siinä hyvä, mutta mä veikkaan, että sä olisit aika hyvä henkilö, kenen kanssa niin kuin tehdä joku. Okei, mä voisin tehdä tuon tulisen ja katsotaan, jos mä tehdään se juustohampparihomma kanssa, itse asiassa kaksi hyvää. Mikä on sinut hyvä tulinen, niin kuin, onko jotain klassisia hommia, mihin ihminen voi samaistua? No, itse, no ehkä silit itsessään voi olla vähän tylsiä, että sä niinku syöt silin ja sä kärsit siinä. Että se ei varsinainen syömähaaste, vaan sä oot vaan niinku idiotti, joka ampui itseään jalkaa tavallaan. Että siinä pitää olla vähän niinku se, että sä joudut syödä sen kivun läpi, tiedät sä. Niin, no siis se nyt on ihan, mä en tiedä, että voiko sitä nyt suositella. Niin kuin toi, Niin lapset, älkää tehkö tätä kotona. Ei Toe of Satan, vaan nämä hiton pähkinät. Hitsi. Ihan, mä äsken muistin, mä olin sanomassa sen. Mä olisin taattanut nähdä yhden videon, missä ne söi jotain. Setämiehet söi niitä. Mäkin olen söinyt ne tuliset pähkinät tuon vinkaren kanssa, mutta siitä on tullut 2.0 versio. Mutta sitten ihan niin kuin jenkeissä tällaiset niin kuin Nemesis-suklaa esimerkiksi se on. Ne on aika hyviä, koska niissä on aika paljon syötävää. Mun mielestä ne on vähän tylsiä, missä sä vaan syöt yhden sipsin. Mm, jep. Et, eihän siinä ole tavallaan haastetta. Sitten kun sä oot sen syönyt, niin se haaste on tavallaan ohi. Okei, sit sä joudut kärsimään. Mutta sehän se on niinku kaikkein pahinta, kun sulla polttaa suuta ihan hirveästi ja niinku on ihan kamalaa muutenkin. Ja sit sä joudut laittaa sitä asiaa, joka aiheuttaa sitä kipua, niin lisää suuhun. Kertaantuu vaan koko ajan. Niin. Mut, ja sitten Toe of Satan on, okei, sulla on tikkari suussa, siinä on vähän vaikea puhua, mutta pystyy. Mutta se Toe of Satan on siitä hyvä, että se niinku kanssa pahenee koko aika ja tavoite on siinä pitää sit vähintään 5 minuuttia suussa. Mutta se ei ala niin pahasti, että tavallaan siinä just näkee sitä kivun kasvua aika hyvin. Okei. No Toe voisi tehdä. Mä varmaan teen Toe of Satanin, niitä saa varmaan tilattu aika näppärästä ja sitten juustohamppari. Katsotaan, mä teen varmaan sitten kesällä, niin mä ilmoittelen sulle sitten henkilökohtaisesti, kun mä oon tekemässä sitä videoa, niin voit sitten tsempata. Voidaan tehdä jonkinnäköinen vesitankkausjuttu, se hamppari on mainen vielä. Joo. Niin. Mutta hei, kiitos Jesse, kun otit aikaa, tulit mulle vieraaksi. Tsekatkaa Jessen YouTube-kanava, Instagramit, ne näkyy tuossa ruudulla ja description boxissa. Kiitokset, nähdään ensi jakson parissa. Kiitos paljon.